huvipuisto Vaasalandian joutsenlaulu. Tämä on tarina huvipuisto Vaasalandiasta, sen loiston päivistä, satojen tuhansien kävijöiden huippuvuosista, omistajavaihdoksesta ja hiljaisesta hiipumisesta, kuolinkamppailusta, tekohengityksestä ja Vaasan kaupungin riippakivestä ja häpeäpilkusta, josta irtipääsy oli vaikeaa. Kunnes paikkaa vuokranneet graffittimaalarit nostivat sen uuteen kukoistukseen. Kautta Suomen tunnetuksi näyttelypaikaksi. Kunnes kesän 2023 kynnyksellä uutta näyttelykesää odottava rakennelma sai tuomion ja purkuluvan ja käskyn pikaisesta entisen Vaasalandian alueen purkamisesta. Siinä meni graffittimaalareiden odottama kesäaikana turistivirtaa odottava näyttely. Kaivinkoneiden murskaamana, pieninä palasina kuorma-autojen kuljettamana Tormossenille polttolaitokselle. Ja tämä tarina on tosi.
Täällä.